Spesiaalijakso. Tervetuloa. Mikä sitä jakson teema on? Onko mitään arvauksia? No ne, jotka kuuntelee vaan, ne ei voi kyllä tietää yhtään. Mikä ääni tää voisi olla? Tää on radiokilpailu. Soita, jos tunnistat äänen. Niin, joo. Toivottavasti sä katsot tätä jaksoa sen sijaan, että sä vaan kuuntelet jossain autossa tai muuten. Koska tää on ehkä semmoinen näkemisen arvoinen. Ei silleen, että muut ei olisi. Mutta. Niin, tää on semmoinen hyvin meidän näköinen. Koska just se, että voisi tehdä podcastia niin, että on vaan se ääni. Ja voisi vaan istua jossain pieruverkkareissa ja meikittä. Mutta me ollaan niin me ollaan siis lateksissa, mikä ei yllätä kyllä meidän seuraajia varmasti niinku yhtään. Ei. Mutta täällä ollaan studion sängyllä. Sängyssä ja lateksessa. Mukavasti. Täällä vähän kuuma ja kostea tunnelma erinäisistä syistä. Lähinnä sen takia, koska vittu, että lateksissa hikoilee paljon. Siis aivan älyttömän paljon. Mä oon aivan märkä täältä alta. Kyllä. Just semmoisella kivalla tavalla. Joo, siis just sitähän sä vaan tarkoitit. Ei millään muulla tavalla. Joo, lateksi on aika silleen uniikki materiaali ja se on kyllä semmoinen, mihin mä ihastuin. En ihan heti. Se vaati vähän sitä, että sä puit mut ekan kerran lateksiin ja sitä, että mä niin kun rupesin pikkuhiljaa ostelemaan itselleni vaatekappaleita ja jotenkin löytää sitä semmoista intoa. Mä ostin siis ihan liian nopeasti. Mä muistan, tai kun yksi mun tilaaja osti mulle siis catsuitin. Ei kun niin, just silleen, että mulla oli tämä mekko siis, mikä minulla on täällä päälläni, on ensimmäinen asia, minkä mä oon itse ostanut. Mä ajattelin, että se on hauska laittaa tähän päälle, koska se on edelleen ehjä niin kuin vuosien jälkeen. Mutta joo, tosi nopeasti yksi tilaaja osti mulle catsuitin ja eihän mä osannut huolehtia siitä. Se oli ihan väärän kokoinen, se oli joku Libidexin valmis koko. Ja vaikka se oli semmoinen tall koko, niin se oli ihan liian lyhyt mulle kaikista raajoista. Niin turmelin sen aika nopeasti sitten. Sitten opin käyttämään niitä ja huolehtimaan niistä ja katsomaan, että ne koot mätsää ja silleen. Joo, se ottaa kyllä aikansa, että oppii siihen, että mikä toimii omalle keholle ja miten mistäkin pitää huolta ja mikä just niin kuin asut ja asusteet on itselle se paras asia. Jep. Koska esimerkiksi me ollaan nyt pukeuduttu just sen mukaan, että mikä on niin kuin meidän lempijuttu. Ja no, mä olin just esittelemässä, ja tässä Evilialla on päällä. Ai sä olit esittelemässä mua. Esittele vaan. Niin, sulla on sun lateksisukat. Mä niin rakastan lateksisukkia. Semmoinen oma pikku kink syntynyt sieltä. Että miten se jotenkin täältä hiki kasvaa tänne ja kertyy tänne varpaisiin. Ja sitten miten voi palvoa jalkoja lateksissa. Varsinkin tämmöiset pitkät. Oikein kivat. Joo, ja sitten lopuksi voi kaataa ne hiet sieltä onnekkaan päälle tai suuhun suoraan. Että. Joo, mutta mä tykkään siis enemmän niinku pienistä vaatekappaleista ja mä tykkään koostaa niistä niinku kokonaisuuksia. Mutta sitten taas, eikö sulla ole vähän niinku toistepäin? Joo, eli mulla on täällä päällä, siis no ei nyt näy kauheasti, koska me istutaan ja mä en tästä liiku yhtään mihinkään. Mutta mulla on mun musta catsuitti päällä ja siinä päällä korsetti, mikä on niinku mun klassisin yhdistelmä ikinä. Ja tää on nyt uusin catsuitti, mikä on, ja tää on mittatilaus, jonka minun ihanat kollegat osti minulle synttärilahjaksi tässä pari kuukautta sitten yllätyksenä. Ja olen helvetin onnellinen siitä. Ja sit mulla on täällä hanskat siinä päällä, koska mä oon siis sellainen, joka yrittää niin kuin elvyttää latex-asuja ja asusteita niin pitkään kuin pystyy. Välillä vähän liiankin pitkään. Koska mun edellinen suitti oli jo semmoinen Frankenstein-suitti, että mua kiellettiin käyttämästä sitä enää. Mutta esimerkiksi siis nämä hanskat, mitkä mulla on, niin nämä on siis joku 6 vuotta vanhat. Ja nyt mä jouduin itse asiassa, mä just varmaan pari viikkoa sitten sanoin sulle, että joo, ei näissä ole koskaan ollut reikiä, niin nyt mä oon joutunut paikkaamaan. Ihan vähän. Mutta se on ehkä ihan okei, koska on mennyt aika kauan. Mutta mä niin kuin viimeiseen saakka pidän kiinni jutuista. Mutta mulla ei ole muuta, siis no nämä on 6 vuotta vanhat hanskat, mutta mulla ei ole muuta päällä semmoista niin kuin ensimmäistä.
Mä en edes muista, mikä mun ensimmäinen latex-asu on ollut. Varmaan joku pikkarit, mitkä mä oon sit myynyt kallilla eteenpäin jollekin onnekkaalle. Vittu, totta, oli mullakin pikkarit ennen. Joo, mä muistan siis, mulla oli ja mä en osannut, mulla ei ollut mitään kiilloketta tai mitään, mä en osannut niinku. Joo, mulla on siis jotkut kuvaukset jossain metsässä, missä mulla on ne pikkarit siis kiillottamattomana ja sitten mulla on senkaan jotain muuta päällä. Jotenkin hajos. Olisikohan ne päätynyt kans jonkun omistukseen sitten myöhemmin. Mahdollisesti. Mut joo, noi ensimmäiset jutut on kyllä sellaisia, mulla on sulta ostettui eko jonkin verran. Ja sitten se on kiva, että pääsee kiertämään. Niin kuin, että ostaa ja sitten myy eteenpäin niin kuin tutuille. Joo, siis sehän on niin kuin semmoinen tosi yleinen juttu ainakin niin kuin meidän piireissä ollut. Kaikki vähän omistaa jotain, mikä on toiselle jo silleen tylsä tai pieni tai iso tai jotain. Ja mun on siis pakko antaa shoutout mallille Diana Angelica, koska häneltä on ostanut siis kirjaimellisesti melkein koko hänen latex-varastonsa. Eli mulla on Dianan vanhoja latekseja ihan älytön määrä. Mulla on siis tää korsettikin tällä hetkellä on hänen vanhansa. Ja siis paras, että hänellä on osa mittatyönä tehty, niin ne mahtuu mulle. Koska niin kuin me ollaan tosi samankokoisia ja varsinkin mun rintaleikkauksen myötä ne niin kuin istuu mulle. Niin mä oon heittänyt sitä vitsiä, että jos jonain päivänä pitää sellainen näyttely, että Dianan latex-museo, koska niitä on paljon mulla. Ja sitten, no sulla on kans Dianan. Mulla on kans ja sit mulla on sellaisia, että ne on ollut ensin hänellä, sit sul, sit mulla. Että tää niinku, tää kiertova jatkuu. Kyllä, tosi eettistä. Niin, kyllä. Kierrätystä. On. Ja se on parasta, koska turhaan ne lateksit olisi jonkun kaapissa vaan muhimassa ja jäisi käyttämättä ja menisi pilalle, kun ne tulisi käyttöön. Jep. Joo, ja mä tykkään siis muutenkin ostaa niinku työvaatteet sekä siviilivaatteet aina, jos mahdollista, niin käytettynä. Et tietysti siis lateksissa on niitä haasteita, että esimerkiksi catsuittia mä en varmaan uskaltaisi ostaa, ellei mä tietäisi, että olisi joku tosi samankokoinen kuin minä, koska se on sitten niin silleen iso vaatekappale. Ja sitten kun on tosiaan ollut se väärän kokoinen suitti, niin tietää, miten epämukavaa semmoinen on tunkea päälle. Ja sitten kun vertaa mittatilaussuittiin, niin se on sitten taas ihan eri asia. Niin en ehkä jonkun toisen mitoilla tehtyä suittia uskaltaisi ostaa, ellei niin olisi tosi samanlaiset kuin omat. Niin, kyllä. Joo, en kyllä ehkä kans, mutta no ehkä Dianan mitoilla, vanhoilla mitoilla olisi voinut, koska mulla on pitkä hänen body häneltä ja se istuu niinku, suoraan niinku päälle. Niin. Mutta niinku, siinä on aina vähän se riski, koska sit suitti on tosi semmoinen, se on kovalla kulutuksella niinku siinä, että just, että jos se on vähänkin väärän kokoinen, vaikka ei olisikaan, mutta että jos se valuu esimerkiksi hikoilun tai niin kuin jonkun takia, niin sitten se jää vähän silleen kirraamaan, niin se voi revetä ehkä joskus. Mutta niin kuin, et ehkä, mun ensimmäinen suitti on ollut itse asiassa nimenomaan käytetty suitti. Okay. Ja se repesi heti, kun mä venin sen päälle. Aivan. Mutta siellä oli siis pieni reikä siellä haaroissa ja mä ehdin vetää sen päälleni. Ja sitten just sillä hetkellä, kun se lähti repeä, mä näin sen reijän ja sitten se repesi. Ennen kuin mä ehdin niin kuin riisumaan sen pois. Aivan. Mutta se sitten korjautettiin, niin se sai sitten elää jonkin aikaa kanssani yhteisaloa. Mutta se oli myös vähän turhan pieni. Joo. Mutta niin kuin catsuit on muutenkin semmoinen, että ehkä ei ihan niin kuin ensimmäisinä latex-vaatteina suosittelisi sitä, koska se on tosi intensiivinen kokemus ja se on tosi semmoinen, no se on tosi elämys ja se on haastava. Ja jos ei yhtään tykkää siitä tunteesta, että se on niinku kaikkialta silleen vähän kiristää ja sitten just, että varsinkin jos se niinku liikkuu päällä, että mähän pidän just sen takia korsettia ja niinku harnesseja, jotta se jämähtäisi silleen päälle, eikä vaan luisu pois, koska se on maailman hirvein tunne, kun lateksi vaan luisuu ja sitten se kirraa jostakin. Mutta niinku suosittelen aina aloittaa niinku pienistä asioista, että esimerkiksi joku alushousut just, rintaliivit, hanskat, sukat, ne on se niinku helpoin. Joo, pienestä kannattaa lähteä liikkeelle ja sitten vähän tunnustella kanssa, koska tämä on sellainen materiaali, että sitä ei voi verrata mihinkään vaatteeseen, mihinkään muuhun materiaaliin, koska no kumi ei hengitä. Siis täältä
jos mä hikoilen, niin se hiki valuu sieltä pois. Se ei imeydy mihinkään, koska täällä ei ole kangasta. Tämä on vaan niin kuin, kohta sä voit nörtteillä lisää, että mitä se kumi oikeasti onkaan. Mä mietin, että pitäisikö meidän kuvailla sitä, että miltä se tuntuu päällä sellaiselle ihmiselle, jolla ei ikinä ollut. Mä aina sanon sitä mun ystäville, että kuvittelisi, että pukeutuisi pyöränkumiin. Eihän sitä voi nyt tietää, kukaan ei ole pyöränkumia päälleen pistänyt, mutta se antaa heille sen kosketuspinnan siihen, että millainen materiaali se on ja miten se ei hengitä. Niin. Toki se on niin kuin, pyöränkumi voi olla just synteettistä lateksia. Tai sitten niin kuin, se on paljon paksumpaa, mutta siis lateksia saa myös paljon paksumpana kuin mitä meillä on niin kuin nyt silleen 0,4, 0,5 niin kuin paksuutta. Silleen. Mutta se voi olla paljon paksumpaakin. Mutta se on tosi semmoinen, miten sitä kuvailisi? Oikeastaan semmoinen, että kuvittelee, että on tosi monet sukkahousut päällekkäin. Ja sitten siinä on joku semmoinen, vielä joku kelmukerros päällä. Joo. Että se ei hengitä ja se kiristää. Mutta sitten se on silti samaan aikaan tosi mukava. Jos sua on ikinä kelmutettu, niin siellä on semmoisia samanlaisia fiiliksiä. Kyllä. Just se niin kuin tukala ja se hikoileva liukasolo. Kyllä. Että siis se on tosi intensiivinen nimenomaan. Sitä ei voi verrata mihinkään. Että esimerkiksi siis mä rakastan paljon enemmän lateksia kuin vaikka PVCtä, mutta siis että jos mun pitää valita, niin mä laitan lateksia päälle, koska mä hikoilen PVCssä semmoisella ärsyttävällä tavalla, että se ei ole silleen niin kuin seksikästä. Mutta sitten lateksissa hikoilu on mun mielestä ihan älyttömän kuumaa. Niin siinä on niin kuin tosi suuri ero. Ja se, että kun se ei tunnu siltä, että mulla olisi mitään päällä, kun se tuntuu, että mulla on vaan joku toinen kerros niin kuin ihoa. Mutta sitten se ei ole kuitenkaan ihoa. Mutta siis se on semmoinen niin kuin lähimpänä alastomuutta. Mitä voi olla? Mutta sitten tavallaan tosi kaukana. Kyllä. Tai Tosi niinku, just toinen iho, ja jonka niinku, ihojen välissä on semmoinen nestekerros. Niin. Kuulostaa tosi epämääräiseltä. Mutta se on tosi semmoinen materiaali just, että sitä ei hahmota ennen kuin siihen esimerkiksi koskee ja sen näkee. Koska mullakin on tosi moni kavereita, jotka on niinku kuullut lateksista puhuttavan silleen just elokuvissa ja muotimaailmassa ja mitä ikinäkään, mutta he ei ole niinku nähnyt koskaan. Niin sitten silleen, että mulla, jos mun luona käy ja mun luona kotona, no missä vittu muuallakaan asunko kotona, niin mullahan roikkuu mun asut siellä niin kuin joko esillä tai sitten ne on niin kuin säilytyksessä tai sitten ne on vessassa pesussa olleet, niin ne roikkuu siellä. Niin mun ystävät sitten yleensä niin kuin just koskee ja hipelöi, koska siinä saa sen, että sitten ne on aina silleen, että siis tällaistakö se on? Että tähänkö sä pukeudut? Ja mulle on tosi moni ystävä sanonut, että koska mä oon ihan ääretön hikoilija, siis ihan siis, oli se sitten keskitalvi ja alasti lumisateessa tai niin kuin toppovaatteessa kesällä, niin mä hikoilen ihan älyttömästi. Se on vaan niin kuin miten mun keho toimii. Ja myös sit mulla on sellaiset lääkkeet, että nykyään vielä niin kuin entistä enemmän hikoilen. Niin se, että minä pukeudun vapaaehtoisesti kerroksiin lateksia, niin on ehkä tosi outo ajatus. Ja siis mun ystävätkin on ollut silleen, että millä helvetillä juuri sinä oot niin kuin just tohon materiaaliin. Mutta ehkä siinä on joku semmoinen pieni myös semmoinen masokismi. Siis ihan täysiä. Koska mä oon vapaa-ajalla semmoinen, että mä en tykkää laittaa farkkuja jalkaan, koska ne on epämukavat. Että jos on liian kireät vaatteet, niin mä en tykkää. Ja sit mä oon samaan aikaan silleen, Joo, siis se on kyllä, että just, että kun me tullaan niin kuin, no tänäänkin kun tultiin tähän, niin silleen rennoissa vaatteissa. Mahdollisimman rennoissa ja mikään ei saa kiristää, mikään ei saa hiertää, ei tuntuu, ei mitään. Toki me nyt ollaan 2 tämmöistä nepsypäätä tässä, niin on ehkä noita aistituntemuksia ja sun muita niin kuin enemmän kuin joillakin, mutta niin kuin se on vielä oudompaa just, että sit me tykätään vetää tämmöiset helvetin kireet ja hiostuvat kuteet päälle. Ja sitten näissä on vielä se, että täytyy olla tosi varovainen, ettei vaan mitään mene rikki, koska mä koitan kohta demonstroida, mulla on semmoinen irtopala tossa, että jos tässä kohtaa vielä ei kato videona, niin nyt kannattaa katsoa, koska kohta venyttelen teille tässä latex palaa.
En itseäni, vähän latex palaa. Mutta joo, nyt mä voisin tähän väliin nörtteillä. Nyt kun me hekumointiin tässä nyt aika kauan. Nyt on. Joo, ota mukava asento ja istu alas ja lopeta se runkkaaminen. Ja nyt kuuntele, kun Kyllä. Nova kertoo faktotietoa. Novan latex-nörttinurkkaus alkakoon. Se. Joo, siis itselle latex on niinku myös semmoinen, mihin pukeutuu, mutta myös, että mua kiinnostaa se materiaalina. Ei silleen ehkä niinku, niinkään semmoisella kemiatasolla, koska minä vittu semmoisesta mitään ymmärrä. Mutta minä opiskelin ihan tätäkin jaksoa varten, kuulkaas kaverit. Mutta mä myös siis rakastan tehdä latex niin kun asusteita. Mä korjaan omat lateksini, mutta myös Evilian lateksit. Ja monen muunkin, jos nyt jollakin sattuu olemaan joku rikki, niin multa löytyy välineet siihen. Pitäisi kyllä kerryttää niitäkin ja ostaa uusia, mutta kuitenkin. Ennen tätä jaksoa mä tein pientä tutkimustyötä, vaikka sitten tajusin, että on ihan turhaa, koska mä tiesin tämän kaiken. Mutta koska mun semmoinen se puoli itsessäni, että enhän minä tiedä tarpeeksi. Minun täytyy tutkia tätä asiaa lisää, jotta minä olen jotenkin pätevä puhumaan tästä, niin se niin kuin hyppäsi kehiin ja siinä sitten opiskelin ja katselin vähän dokumentteja, jotka olen myös nähnyt aikaisemmin. Mutta kertaus on opintojen äiti, vai miten se menee se lause. Mutta latex-materiaalina on siis tosiaan luonnonkumia. Eli se on luonnosta tuleva materiaali, mikä hämmentää ihmisiä, koska monet edes luulee pilkkaavansa meitä edes jossain somessa sillä, että sä pukeudut johonkin muoviin. Silleen, en todellakaan, tämä ei ole mitään muovia. Ja se kun tarkoittaa, että on luonnonkumia, niin siis tämä materiaali tulee siis kumipuusta. Eli sitä kerätään puusta, mistä se valuttaa semmoista niin kuin valkoista latex-maitoa. Ja sitä niin kuin on tuolla vähän lämpimämmissä maissa, mutta ne on niin kuin oikeasti siis kumipuu nimeltään. Ja suosituin lajike on Hevea brasiliensis. Miten sä muistat? Hei, mä olin museo-opas, joka tykkäsi aina opiskella ne kaikista turhimmat latinakieliset lauseet ja olla just se, joka on silleen, että ja sitten kaikki katsoo, että no mitä vittua. Ja mä olin niin ylpeä itsestäni. Mutta siitä siis valmistetaan nämä, mitä meillä on päällä. Ei nyt ihan suoraan, mutta se on tosi mielenkiintoinen prosessi, miten sitä käsitellään. Ja mä en nyt rupea sitä koko prosessia tässä kertomaan, koska kukaan ei siitä mitään ymmärrä kuitenkaan. Niin kannattaa googlailla, jos se on jotenkin mielenkiintoista. Tai sit voi tulla kysyä multa somesta, niin minä heitän tietopaketteja. Mutta syy siihen, että miksi latex-vaatteet on siis äärettömän kalliita. Tämähän on siis ihan saakelin kallis harrastus ja elämäntapa. Ja varsinkin kun me käytetään tätä työssä, niin sitä tarvii periaatteessa koko ajan lisää, koko ajan huoltaa, koko ajan menee jotain rikki. Niin yksi syy siihen on tosiaan just se, että se on luonnonmateriaali. Sitä harva osaa valmistaa siitä kumimaidosta sitä, että miten siitä tulee tällaista, mitä voi pukea päälle. Ja sitten siihen vielä lisäksi se, että sitä osaa värjätä, käsitellä, tehdä siihen jotain kuvioita. Ja siihen vielä se, että siitä osaa tehdä jotain vaatteita. Niin se on ihan äärettömän harvinainen taito, vaikka kyllä sitten niin kuin meidän piireissä aika lailla jokainen latex-fettari, tai ei nyt ihan jokainen, mutta suurin osa tietää prosessin ja ehkä itsekin joskus kokeillut jotain vaatteen tekoa tai nähnyt, kun toinen korjaa jotain. Että ei se niin harvinaista ole, että se olisi joku mystinen, joku velho, joka aina korjaa kaikki asiat, mutta harva kuitenkaan sit niin kun tekee ihan täysin omat asut esimerkiksi. Muutamia tiedän kyllä, jotka tekee itselleen kaikki asut ja se on niin goals, koska haluan päästä siihen pisteeseen. Mutta latexin tekohan on siis sitä, että jos siitä nyt joku zoomaisi tänne lähemmäs meihin, niin näkee, että meillä ei ole siis yhtäkään ommeltua saumaa näissä asuissa. Vaikka on kiinni kaiken näköistä remeliä ja mullakin on täällä niittää ja sun muuta, niin ei ole yhtäkään ompeletta, koska se on kumia. Jos siihen
ompelee, niin se hajoaa. Eli ei yhtäkään pientäkään reikää saa tulla tai sitten lähtee koko paska leviämään. Ja lateksi vaatteita tehdään, periaatteessa siitä on hyötyä, että osaa tehdä muutenkin vaatteita, mutta sitten niiden kaavoitus on vähän erilaista. Siitä en rupea nörttelemään, koska en tosiaan ole mikään niinku vaatturi. Ja mä teen mun omat latex-vaatteet tosi silleen, että mä en tiedä miksi mä hahmotan ne kaavat mun päässä, koska mä en ikinä hahmottanut mitään vaatekaavoja päässäni. Mutta jotenkin lateksin suhteen se vaan niinku naks. Mä näen, että okei, ton pitää mennä tohon ja toi tonne. Ja sitten mä vaan kokeilen ja sitten mä oon silleen, mä tein tämmöisen bodin. Niin mä en niinku tiedä miten, mutta se on ollut tosi kiva huomata, että se on ollut semmoinen, mistä nauttii tosi paljon. Ja koska sen tekeminen on tosiaan erilaista, ei ole mitään ompelukoneita ja lankoja ja alalankoja, jotka on aina solmussa, vaan liimalla, kumiliimalla, siihen tarkoitetulla, tai sitten kumimaidolla liimataan 2 kappaletta yhteen. Nyt mulla ei ole, nyt mä voin näyttää täältä tämän mun hienon rättipalasen. Exhibit A. Tää näyttää nyt kyllä niin tyhmältä. Tää oli nyt vaan joku mun hukkapala laatikosta, mutta tämmöstä, jos katsot siellä, vois mä tehdä tämmöisen ASMR-hetken. Ui, olipas tää sähköinen. Mutta tästä niinku liimattaisi 2 vaan niinku kerrosta toisiinsa. Tästä voisi tulla vaikka tämmönen hieno huivi tälle meidän hänelle. Kosmolle. Munhan siis piti tehdä Kosmolle ihan asu, mutta kun en nyt sit ehtinyt. Hän voi saada nyt tämän näyteosan. No hieno hame hänelle. Se on samanlainen tämmönen, kato kuin mulla. Se on nyt tämmönen, hän on nyt pappi. Kauluri. Kyllä. Mutta siis tämmöiseen me ollaan sit pukeuduttu tällä hetkellä. Ja siis mä en tehnyt muuten tähän sitä pientä reikää, mistä mä näyttäisin, että miten helposti tää repee. Eikä tää nyt ollutkaan sit niin helppoa repästä. Vaikka yleensä se on, ehkä se, että mulla on hanskat, niin mä en saa nyt kynnellä. Meni tökkästä tonne keskelle. Joo, no, mutta jos mulla olisi kynnet tässä käytössä, niin tää olisi revennyt jo. Mutta älkää please venyttäkö koskaan lateksia noin, herran jumala. Koska näkee semmoisia videoita somessa, kun jengi on silleen Joo, ja sit oikein niinku, silleen niinku, oota, saaks mä näyttää? Saat. Siis silleen niinku, että tässä on nyt sun vaatteen reuna. Ja sit sä oot silleen, tälleen. Joo. Se on siis ihan, mä en tiedä, onko se trendikästä vai mikä siinä on. Mut siis tää, että sä vedät ja sit otat vielä niinku kynsil kiinni ilman siis tämmöistä hanskaa, vaan että sä otat kynsillä kiinni. Se on siis muuten myös syy, jotkut, jotka on seurannut mua pidempään, niin tietää, että mulla oli ihan sikapitkät kynnet. Okei, siinä on 2 syytä. Lateksi ja fistaus. Mutta niin kuin, jos pitäisi miettiä, niin enemmän lateksi. Mutta siis, että otetaan niin kuin kynsillä kiinni. Joo, ei, se repee heti todella hetkessä. helposti. Ja semmoiset videot ahistaa mua ihan saakelisti, koska siis jos on varaa ostaa joka kerta 400, 500, 600 euron suitti ja sitten somessa venytellä sitä ja rikkoa se, niin be my guest, mutta mulla ei ole ja mua sattuu se niin kuin materiaalin puolesta, koska just niin se ei myöskään ole ilmasta ja se ei ole niin yleistä. Sitä ei myöskään saa tosta vaan ostettua. Niin kuin sanotaan, että Suomessa ei ole sellaista kauppaa, missä sä voit käydä ostamassa itsellesi, kun vaan jotain satunnaisia halpis. No ei kaikki ole halpis, tai siis silleen on jotain kauppoja, mutta siis semmoinen seksikauppalateksi nyt on tosi eri asia kuin se, että jos sä teetät itsellesi niin kuin vaikka mittatilauksena, niin siinä voi mennä puoli vuotta. Niin helpostikin. Että se ei ole myöskään semmoinen, että sä päätät, että hei mä haluaisin semmoisen punaisen mekon, mikä on tonne nilkkoihin asti ja sit siinä on halkio. Mä palaitan jollekin viestiä, että tekee sen. Et koska niitä tekijöitä on niin vähän ja tää on koko ajan vaan jotenkin trendikkäämpi, että sitten niin kuin myös fetisismin ulkopuoliset ihmiset pukeutuu lateksiin, niin se on, sitä kysyntää on paljon enemmän kuin sitten niitä, jotka sitä tekee. Kyllä. Et Suomestakin löytyy muutamia, jotka tekee ja sitten kuitenkin sitä kysyntää olisi tosi paljon enemmän. Kyllä, että ei ole niinku aikaa tehdä ja just, että ne jonot on ihan äärettömän pitkät. Et se on ihan normi, että mitä saat katsoa jotain brittiläisiä suosittuja niin kuin designer-juttuja, niin ne on silleen ainakin 80 viikkoa. Se siis, että tilaamishetkestä, niin se, että he lähettää sen, että he valmistaa sen, niin se on ihan normaali aika niin kuin latex-piireissä.
Ja esimerkiksi mäkin olen odottanut jotain huppua, niin silleen 5 kuukautta. Joo. Ja se on ihan silleen, joo, kyllä se nyt on semmoiselle ihmiselle, joka haluaisi kaiken heti. Niin tosi raskasta, mutta sitten kun tietää, että tämän materiaalin kanssa se nyt vaan on näin, niin siihen on vaan pakko tottua. Mutta toivoisin, että Suomessa olisi enemmän tekijöitä. Jälleen kerran Evilia osoittaa minua käsillään. Ai niin, niin, osoitan tästä näin. Nova on siis tosi hyvä tekemään. Ja kyllähän se nyt sieltä sitten jossain vaiheessa. Jos olisi, siis mulla on se, että mulla ei ole varaa käyttää niihin materiaaleihin, koska sitten niitä latex-sheettejäkin, eli niitä tällaisia kokonaisia isoja kappaleita pitää tilata ulkomailta. Niin sit kun ja sekin on jo. Sä et saa niitäkään tosta vaan. Niin, ja sitten on tullit ja sitten on kaikki mahdolliset. Ja sitten kun sitä tarvii kuitenkin aika paljon, että niin kun jo niin kun metristä ei saa ihan hirveästi tehtyä, niin sitä pitäisi tilata ihan hirveästi ja se on metrimäärissä niin kun hinnat, niin ne on ihan tosi korkeita. Et tekisin paljon enemmän itselleni ja mä koen, että mun niin kun saumat kaipaa vielä silleen opettelua, koska sit mä oon tosi semmoinen hutiloja, koska mua ei kiinnosta, kun mä teen ne itselleni, niin mä oon silleen, ihan sama. Niin mä en siis vieläkään kehtaisi kenellekään myydä mitään itse tehtyä, paitsi ehkä just joku pöksyt. Mutta kuitenkin. Mutta lateksin tekemisestä vielä just sen verran, että siis tiedän, että varmaan tähänkin tulee just se, että voitteko opettaa ja voitteko, multa on kysytty sitä jo vaikka kuinka kauan, että voitteko näyttää, miten tehdään, niin en voi näyttää, en rupea astumaan näissä asioissa niin kuin ammattilaisten varpaille, vaan suosittelen Tiina Rikalan, eli Suomen niin kuin ykköslatex-tekijän kurssia. Mä kävin sen itse verkkokurssina pari vuotta sitten, mutta se on varmaan nykyään pyörii ihan siellä hänen tiloissaan, niin sitä ei nyt ole kauhean usein, koska hän on tosi kiireinen, mikä on hyvä asia, mutta just, että kannattaa olla kärsivällinen. Niin suosittelen sitä kurssia, koska siitä sai kaikki eväät ymmärtämään lateksin niin kuin asujen tekemistä. Ja siihen pakettiin kuuluu niin kuin kaikki työvälineet ja ne lateksipalat. Ja hän myös teki kaavat valmiiksi, jos niin kuin, mikä ikinä sitten olikaan se, mitä aikoo tehdä. Jos mä teen silloin pöksyt, niin mä sain häneltä mun mittojen mukaan kaavat. Niin tää on nyt tämmöinen ilmainen niin kuin shout out hänelle, koska mä en koe, että sitä taitoa pitäisi opettaa ilmaiseksi, koska se on niin silleen niin kuin harvinaislaatuinen taito. Niin siitä kuuluu maksaa ammattilaiselle ja suosittelen Rikalan kurssia. Kyllä. Ja mitäs muuta? Niin. Voinko mä mennä siihen mun suurimpaan pet peeviin? Voit. Nyt kuunnelkaa. Ei se nyt ihan tommonen, mutta mä yritän silleen, että mä en rupea nyt ihan silleen raivoamaan. Mutta siis heti mennä rasahtaa, koska siis mun isoin inhokki-asia on se, miten ihmiset kutsuu PVCtä lateksiksi. Ja siis kuulostaa varmaan todella typerältä ja pieneltä asialta, mutta kun ne on kaksi aivan eri materiaalia. Niillä ei ole mitään tekemistä keskenään, paitsi se, että niiden pinta näyttää samalta. Tai samanlaiselta. Niin, sanoin kinta. Mutta voit sanoa. Voi se olla kintakin. Aivan sama. Meni niin tunteeseen, että ei osaa puhuakaan enää. Mutta PVC saattaa näyttää lateksilta, jos sä et katso saumoja. Mutta PVC ei tunnu lateksilta. PVC tuntuu PVCltä. PVC ei ole liukasta. Se ei ole semmoista samantyyppistä kuin mitä lateksi on kiillotettuna. Joo, ei. Siis ne on niin eri asia sit, kun ymmärtää, mitä ne on. Mutta jotta tekin, rakkaat katsojat, voitte ymmärtää paremmin sen eron, niin PVC on siis kangasta, minkä päälle on, tai että se on päällystetty polyvinyylikloridilla. Eli se on aivan eri asia kuin luonnonkumi, koska lateksi on 100% luonnonkumia. Niin se, että se on, PVC on semmoinen päällyste, mikä on kankaan päällä tai nahan päällä tai muuta, mutta sen erottaa aina siitä, että siinä on ompeleet. Jos näet ompeleet, se ei ole lateksia.
Ja se on hyvä sääntö siihen, että koska jopa niinku kuvista jossain Instagramissa pystyy zoomaan sen verran, että jos sä näet, että siellä menee semmoista ompele niinku janaa, niin se on PVCtä. Vaikka se mainos olisi, että hei, uudet lateksihousut, niin ei ole. Joo, jengi ei yleensä tiedä sitä eroa niin yhtään. Ja sitten PVC ei ole, että kun lateksi on niin molemmilta puolelta näin, niin PVC on tosiaan sitä kangasta sieltä toiselta puolelta. Niin se myös tuntuu aivan täysin erilaiselta iholla. Kyllä, ja se on paljon halvempaa. Sitä voi pestä pesukoneessa. Sitä ei kannata pestä, koska se pinta myös. Ai PVC. Oi vittu, mä pesen aina PVC. Mutta toisaalta mä en kyllä. Joo, mutta lateksi ei sitä pitää pestä silleen ihan helvetin ärsyttävästi. Silleen se on ihan kivaa. Mä vihaan sitä. Siis joku päivä mulla on orja tekemässä vaan mun lateksin pesua. Vaan. No joo. Koska siis se, että kun pitää niinku, kun mä saatan pukeutua 4 tai 5 päivänä viikosta lateksiin, niin mulla on ihan hirveä määrä lateksipyykkiä. Aina. Ja sitten mä joudun aina tekemään ne itse. Ei olisi, jos joka käyttökerran jälkeen pesisi suoraan. Ei, mutta kun ne on aina täynnä jotain vittu spermaa ja paskaa, niin mä joudun syväpesemään ne aina kunnolla, niin on se kuitenkin monta vaatekappaletta aina kerralla. Niin on. Ja sitten useampi kerta viikossa. Niin, mullakin. Mä vihaan sitä. Aivan kamalaa. Mun mielestä mun ei tarvitsisi joutua tekemään sitä. No, se on kyllä ihan totta. Joo. Mutta tosiaan siis lateksia pestään ainoastaan käden lämpöisellä vedellä tai siitä vähän viileämmällä, eli ei kylmällä eikä kuumalla ja tosi miedolla saippualla ja käsin. Jos heität pesukoneeseen, niin good luck. Rest in pieces. Kyllä. Ja siis käsin ja hennosti ja sitten se siitä huuhdellaan ja pistetään kuivumaan. Ja sitten kiillotetaan tai talkitaan ja pakataan ja suojataan ja pistetään kaappiin. Ei saa olla liian aurinkoisessa, kuumassa tai kylmässä, eikä kosketuksissa mielellään toisiinsa tai esimerkiksi värilliset lateksit toisiinsa tai mustaankaan, koska värjääntyy. Niin se on ihan hirveä rumba. Se vaatii paljon ja PVC ei vaadi. PVC on sellaista, mitä sä saat melkein mistä tahansa kaupasta, koska no ei nyt ehkä mistään sittarista, mutta voisihan niilläkin olla joku PVC-takki ehkä jotain semmoista. Mutta se on semmoinen materiaali, mitä saa paljon helpommin halvemmalla ja se on kestävämpää, koska siinä on paljon enemmän, koska siinä on kangasta. Niin se ei mene rikki niin nopeasti. Ja siis se syy, minkä takia ihmiset kutsuu PVCtä lateksiksi, niin mä en syytä siitä niin kuin heitä yksilöitä, koska ei voi niin kuin tietää. Jos ei tiedä ja joku on sulle sanonut, että jotain lateksia, niin sit sä uskot sitä. Mutta niin kuin syy on siinä, että isot firmat muun muassa mainostaa väärin. Mainostaa PVC-vaatetta lateksina ja sitten se johtaa siihen, että kuluttajat, jotka eivät ole fettareita, niin luulee, että kaikki sen näköinen, tai niin kuin lateksin näköinenkin on PVCtä. Koska muistan sellaisen keissin, että esimerkiksi Fashion Nova, joka on tämmöinen niin kuin semi-halpoja rättäjä myyvä amerikkalainen firma, niin he teki lateksi niin kuin mekkoja ja jotakin muutamia vaatteita. Se oli nyt joku silloin, kun Kim K pukeutui aina lateksiin, niin sitten se oli sen mukaan. Ja se oli niin kuin, ne oli oikeasti niin kuin lateksia, että ne ei ollut PVCtä. Niin jengi tilasi niitä, kun ne luuli, että se on sitä PVCtä. Ja sitten ne valitti siellä helvetin kiukkusina siellä palautteissa, että mitä helvetin ilmapalloja nämä on, että miksi nämä repee heti, miksi nämä haisee näin pahalta, miten näihin pukeudutaan. Tämä on aivan roskaa, koska ne ei ymmärtänyt, mitä ne on tilannut. Ja silloin se ei ole mun mielestä täysin kuluttajan vika, jos se niin kuin on sekoitettu. Mutta toki siinä, että kun se on myyty lateksina, ja sieltä voisi googlata, niin kuin katsoa, että joo, tämä luonnonkumia. Mutta jos et sä ikinä ole katsonut tilatessasi PVCtä, että mitä se onkaan, niin sit sä et tiedä sitä eroa. Ei siitä voi kuluttajaa syyttää, mutta sen takia niin kun fettareiden ulkopuolelle, kun niitä myydään, niin sit siinä on aina semmosia huvittavia. Niin kuin just se Adidas teki latex-housuja. Kyllä. Ja mä vaan jotenkin haluaisin nähdä ne, jotka keräilee vaikka Adidas-vaatteita. Niin sitten on silleen, että mitä vittua.
Mitä nää on? Joo, siis se olisi kyllä tosi siisti nähdä, että se niinku taistelun määrä ja kun harmittaa, että kuin nopea ne menee pilalle ne vaatteet ja oh my god. Ja siis muutenkin se taistelu siitä, että miten ne just joku housut pistää päälleen. Tai jo ihan takkikin. Takki saattaa olla kyllä helpompi, jos se on vähän löysä, mutta housut helvetistä. Ja niinku, sit varsinkin kun huomaa sen somessa sen, että lateksi on tosi suosittu niin kuin reelseissä ja kuvissa, niin kuin oikea lateksi, tämä lateksi, mitä meillä on. Niin sitten kun jollakin on sitä PVCtä, on ne 40 eurolla H&M:ltä tai jostain Fashion Novalta tilatut PVC-housut, ja sitten mainostetaan sitä, että nämä on mun uudet lateksihousut. Niin se on niin kuin, mä ymmärrän, että niin sanottu tavis ei sitä ymmärrä. Ja saa nauttia siitä. Mutta se on semmoinen, että mä käyn aina katsomassa, että kai täällä joku on kommentoinut. Mä käyn kyllä aina kanssa, että joku laittaa sen kommentin, että itse asiassa toi on PVC. En mä nyt itse lähtisi kommentoimaan tolleen. Mä vaan jotenkin saan semmoista pientä mielihyvää siitä, että joku on näpäyttänyt sitä. Kyllä mä olin joskus se, joka oli silleen, että tämä ei ole lateksia, saatana. Mutta se on vaan niin kuin, se on niin harhaanjohtavaa, koska sitten päästään siihen, niin kuin, että meidän työssä esimerkiksi, koska me mainostetaan totta kai, että meillä on yhdessä OnlyFansissa paljon latex-materiaalia, niin kuin, että meillä on lateksia käytössä itsemme päällä ja muilla päällä ja bla bla bla, niin sitten kun on niitä, joilla on se PVC ja mainostetaan, että hei mun maskuissa mulla on lateksia ja sitten se onkin sitä PVCtä, niin sitten ne fettariparat, jotka menee sen perässä, että täällä on muuten lateksia. Ja sitten se ei olekaan. Koska mulla on tullut tosi moni tilaaja sanomaan, että kuinka pettyneitä ne on ollut, että on tilannut jonkun, joka on mainostanut, että tekee latekskontsaa, ja sitten se onkin ollut sitä halvinta jotain niin kuin, jopa ehkä wetluukia. Niin, ja siis wetlookissa ja PVC ei ole myöskään mitään vikaa. Nekin on materiaaleja, mihin ihmisillä on materiaalifetissejä, mutta kun se on tosi eri juttu. Ja sitten kun on niitä tyyppejä, jotka haluaa nähdä vaan jotain kiiltävää, ja sitten on niitä tyyppejä, jotka haluaa lateksia. Ja mä haluan aina tietää, että kumpi on kumpi. Mulle ei ehkä niinku tolleen tuu, koska mä kyllä, niinku, kyllä mulla OFS on jotain PVC-vaatteitakin ja tommosta niinku päällä. Että ei mulla ole aina pelkkää lateksia, mutta usein. Mutta sitten sessioissa mulla on niinku se, että jos joku toivoo, että voisiko mulla olla lateksia päällä, niin mä aina kysyn, että onko se vaan, että sä haluat nähdä jotain kiiltävää vai haluatko sä oikeasti nähdä lateksia? Koska se, että kun haluaa vaikka, että ihana valtiatar istuu naamalle kiiltävillä housuilla, mutta sitten se ei tajuakaan, että ne kiiltävät housut ei hengitäkään yhtään, koska ne on lateksihousut. Että ei sieltä saa henkeä. Niin. Ja sitten, että se onkin tämmöinen liukas. Se ei ole semmoinen vähän iljettävän niin. Tai sitten yhtäkkiä niljakas. Niin, sitten yhtäkkiä kun sieltä jostain saumasta tai vetskarista tuleekin hikeä. Ja silleen niin kuin lammikko kerralla. Joo. Niin jos ei vaikka hiki kiihota, niin sehän saattaa olla tosi pelottavaa. Että yhtäkkiä sun naama onkin ihan täynnä sitä mun ihanaa hikeä. Niin. Mutta siis niin, että mun on pakko aina saada tietää, koska mä en halua, että ketään rupeaa ällöttää se, että mulla on lateksia päällä. Koska jos jotain ällöttää hiki, niin sitten lateksi on kyllä vähän niin kuin väärä. Se on tosi väärä. Ja sitten siitä tulee itselle tosi niin kuin epämiellyttävä olo, jos toinen jotenkin osoittaa sen, että se on jotenkin ällöttävää, kun sä hikoilet siinä. Ja sitten siitä tulee sellainen, että no anteeksi vittu, että on olemassa ja hikoilen. Niin, että laita itse kumipukku päälle ja katsotaan, hikoiletko itse. Luultavasti. Niin. Ja sitten kun on kuullut sen, että jos niinku, että miten siihen ei totu niinku keho, niin ei siihen nyt totu, kun se on edelleen hengittämätön materiaali. Niin ehkä jotkut, jotka ei niinku ylipäätään, kaikki ei hikoile niin paljon lateksissa, kaikki ei reagoi siihen. Ihan samalla tavalla kuin me olemme uniikkeja joka asiassa, niin ihmiset on erilaisia. Mutta jos me kaksi ollaan semmoisia hikikaloja, että tietää sitten, miten ihanan kosteita täällä on nytkin. Jaa, onneksi meillä on mä tässä. Mä nyt käännän tämän vaan tähän tämmöiseen. Jos sä selkeästi haluat olla tällä, mä vaan istun paikallaan ja rukoilen tämän mun kosmonkaan tässä jotain. Joo, ei, mutta mä haluan vaan, että ihmiset tajuavat, että miten paljon me tykätään siitä. Niin, kyllä. Kuinka niin kun seksikäs ja ihana materiaali se on, vaikka se onkin ihan perseestä pittu pukea välillä, kun on ahistava päivä. Ja sitten on semmoinen fiilis, että kun nyt on vähän niin kuin tääkin tästä tää sukka valuu ja
niin kuin, että se vaatii sen tietyn. Se vaatii tietyn niin kuin, psyykkeen ja semmoisen, että siihen pitää myös tottua. Ja sitten mulla on itsellä se henkilökohtainen sääntö, että jos olet todella väsynyt, älä pue lateksia, koska sit käy huonosti. Joko tulee sensory overload ja sekoot aivan täysin ja sitten tulee paniikki, koska varsinkin siis lähinnä koskee catsuitteja ja niiden pukemista. Tai sitten sä rikot sen tai jotain. Niin ei liian väsyneenä. Se on aivan niin kuin ei kannata. Mutta yleensä silleen, kun on joku kuvaukset tai just tälleen tänäänkin ties, että sit siihen osaa henkisesti valmistautua ja sen prosessin tietää, koska on pukeutunut niin monta kertaa niihin, tietää mikä toimii missäkin ja just silleen, että no niin me istutaan nyt tässä, niin ei pistä korsettia liian kireelle ja sitä ja tätä ja tota. Että niihin tottuu, mutta ei se niinku, hikoilu ei koskaan lopu. Hikoilu ei koskaan lopu. Kyllä. Ja sekin, että jos sulla tulee se paniikki, niin siitä kumiasusta on aika vaikea päästä pois helposti. Joo, koska sä et voi vetästä sitä pois, vaan sun pitää tosi rauhassa täältä alkaa ottaa sitä pois pikkuhiljaa. En nyt ala, ei tehdä tästä mitään pornoa kuitenkaan, mutta että se ei ole semmoinen, että se catsuitti, jos ahistaa, niin sä saisit sen tosta vaan pois. Sitten tiettyjä asuja, jos menee vaikka kinkybileisiin tai johonkin, mihin pukeutuu lateksiin, niin jos sulla ei ole haaroissa vetskaria, niin sä et oikein pääse kuselle kauhean helposti. Seksin harrastaminen lateksissa, jos se on penetraatiokeskeistä, pitää olla tietynlaisia tapoja, miten ne aukeaa. Juu, ja siis se on niinkin tarkkaa, että siis tämä catsuitti, mä en nyt tästä voi harmillisesti pyllistää teille. Mutta tähän siis nämä minun ihanat kollegat siis erikseen pyysivät takaa pidempää vetoketjua, jotta minä pystyn harrastamaan anaaliseksiä tämä päällä. Tärkeitä juttuja. Kyllä, ja se kuulostaa hassulta, mutta kun mun edellinen suitti muun muassa aukesi silleen ärsyttävästi puoleen pakaraan, niin eihän sinne saatana päässyt kukaan kylään. Ei päässyt kylään, niin se helpottaa, että on pidempi vetskari. Kyllä. Mutta sitten esimerkiksi, jos mä teen face-sitting-sessioita, niin mä tykkään tosi paljon käyttää asioita, missä ei ole haaravetskareita, koska sitten se vetskari ei paina niin naamaan. Joo, se ja sitten se on pelkkää ihanaa liukasta. Tietysti sitten sieltä ei tuu sitä herkullista hikeä, mutta sitten sitä tulee sieltä korsetin alta. Ja jostain muualta ja vähän tuolta ja niin, vähän täältä. Ja vähän tuolta lahkeesta ja ai että. Kyllä. Joo. Niin käviköhän teille nyt selväksi, että me kumpikin tykätään lateksista? Niin. Onko tämä semmoinen asia, että meidän pitäisi puhua vielä se seuraava tunti tästä? Mä en tiedä, kauan me ollaan tästä varmaan tosi kauan, mutta meiltä tosiaan siis me käytämme nimenomaan paljon lateksia. On meillä PVCtäkin, mutta meidän siis muilla kanavilla näkee sit enemmän sitä wink wink. Joo, kyllä. Että niinku semmoista, että onhan tääkin nyt jo. Me nyt vähän annetaan tämmöistä ilmasta herkkua, kun me ollaan tälleen. Mutta meillä on kyllä melkein jokaisessa jaksossa ollut muutenkin lateksia päällä, mutta ei näin paljon. Mutta mielellään kuultaisiin tästä jaksosta, että ketkä tätä ensinnäkin kuunteli. Että jos kuuntelit tähän asti, niin kommentoi please jotain, koska kiinnostaa. Niin. Moni, niin sano. Ootko silleen latex-fettari? On joku uusia juttuja? Kiinnostaako lateksi? Vai niinku, miksi olet täällä vielä? Siksi kun me ollaan tässä lateksissa, ihanassa. Niin. Joo. Joo. Semmoista. Niin, että joo, kyllä. Tekis meillä jotakin repästä se tähän loppuun. Ottaa hampaillakin, en mä viitti. Ei viitti. Joo. Musta tuntuu, että mulla oli varmaan tuolla mun hienoissa tutkimusmuistiinpanoissani jotain muutakin, mutta en rupea enempää. Musta tuntuu, että tässä oli nyt niin paljon tietoa ja semmoinen ihana alkusysäys lateksiin ja semmoinen, että miksi me siitä tykätään niin paljon. Niin me voitaisiin lopetella tähän. Niin voitais. Me voitaisiin lopetella tähän ja kiinnostaa jo kuunnella niissä kommenteissa, että mitä olitte mieltä tästä jaksosta. Kyllä. Tulisiko sieltä hikeä? Ai sä oikein tuommoista ilmasta hikikontsaa siinä tarjoilet. Joo. Moi moi.